Moro taas kaikille katsojille, se on itse Jere täällä. Tällä kertaa sitten Guana, niin kuin sitä on varmaan jotkut odotelleet. Ja tänään vastaillaan kysymyksiin, joita on lähettänyt suunnilleen 7 henkilöä. Vastataan nyt sitten. Elkalta on tullut tämmönen kysymys, että kuinka pitkään aiot tehdä räppejä? Se niinku riippuu siitä, että jaksanko mä tehdä ja jos mulle tulee joku semmonen, että mä en keksi mitään aihetta, mistä mä tekisin räppiä, niin sekin saattaa olla yksi syy. Ja se on niinku siitä, että tykkääkö enää tehdä, haluuko tehdä siihen enää vaivaa. Kyllä mä ajattelin räpätä niin kauan, kunnes mä en jaksa enää tehdä. Mielipide Clash Royale. No silloin kun mä latasin sen ekan kerran, se oli ihan jees peli, mut sitten loppujen lopuksi alko tulee aika tylsäksi ja silleen, että siinä ei ollut hirveästi mahdollisuuksia voittaa. Et siinä niinku ennen kuin mä poistin sen, niin tuli melkein koko ajan noita häviöitä, vaikka mä yritin vaihtaa koko ajan dekkiä. Eli dekki on semmoinen kokoonpano, johon laitetaan kaikki noita hahmoja. Ja mä yritin kaikki juttuja laittaa, mutta se ei niinku auttanut mihinkään. Ai niin, mä unohdin, että kysymys oli käyttäjältä Pallomies 102 Edwin Sandström. Kuinka usein käyt salilla? Mulla ei ole tarkkaa määrää, kuinka monta kertaa mä käyn, mutta se on tyyli joku 1-3 kertaa viikossa. Mut välillä on niitä viikkoja, että ei ehdi käydä, niin sitten ei tuu käytyä hirveästi. Mutta aina kun ehtii, niin tulee käytyä sitten. Jörske, ootko homo? En. The Horrors. Majoneesi vai ketsuppi? Mä en tykkää hirveästi majoneesista, niin se on varmaan toi ketsuppi. Muistatko biisin, minkä olemme tehneet Annan talossa, Epäonni? Joo, tää Epäonni-biisi, niin mä tein joskus 5:sella tai 4:sella tän mun yhden koulukaverin kanssa. Ja sitten siinä oli myös muitakin koulukavereita. Me oltiin tuolla Annan talossa, sit me tehtiin siellä semmonen yksi pieni räppi. Kyllä minä muistan. Mitä koulussa ärsyttää eniten? No se varmaan ärsyttää eniten, että kun jos vaikka joku kaveri pelleilee ja sit mä niinku nauran sille jutulle, mitä se on vaikka tehnyt tai sanonut, niin sit mä joudun siitä niinku käytävään. Vaikka se, joka on niinku, mitä nyt selittäisi, se joka niinku on aloittanut sen pelleilyn, niin mun pitäisi tyyli koko ajan pitää suuta kiinni ja nenää kiinni, että mä niinku naura. Vaikka mä en haluaisi nauraa, mut silti jotenkin mulle tulee semmonen. Ja sitten, aika helppo, Instagram vai Snapchat? Instagram, koska siinä on mun mielestä paljon enemmän ominaisuuksia ja kaikkea, että mä tykkään enemmän Instagramista, mutta on Snapchat ihan hyvä, mutta se on enemmänkin semmonen, että jos haluaa vaan chatata ja laittaa kuvia ja videoita kavereille tai sitten omaan tarinaan, niin se on silleen aika semmonen yksinkertainen. Oletko ikinä joutunut vartijan koppiin? Sinne pääsee, jos et noudata sääntöjä. En oo koskaan joutunut, koska mä en oo hirveesti ollut semmosissa jutuissa mukana, että pitäisi tyyliä tehdä jotain, että sitten joutuu vartijan koppiin tai johonkin huoneeseen, jossa sitten puhutellaan. Ja mä voin sanoa myös, että ei kannata tehdä semmoista, koska siitä voi tulla sitten jotain isompia juttuja. Darjalta tulee tämmönen, että mikä on sun top 5 lempipeliä? Ensimmäinen olisi toi NHL 18. Sitten Black Ops 3. CSGO. Sitten varmaan toi GTA Battlefield 1. Mun mielestä toi NRI on yksi parhaimmista peleistä, mitä mä oon koskaan pelannut. Mulla tällä hetkellä se uusin NRI, eli NHL 18, ja mun mielestä se on ihan hyvä. Reviver, lempivideopeli, NHL 18. Tässä saattoi olla sitten kaikki kommentit tai noi kysymykset. Kiitos kun katsoit videon. Muista tykätä, jos sun mielestä tää Guana oli hyvä. Laita kommentti alas, jos sulle tuli jotain mieleen tästä videosta. Tai sulle jotain muuta kerrottavaa tai kysyttävää. Tilaa ihmeessä kanava, jos et ole vielä tilannut ja tykkäät mun sisällöstä.
ja paina myös kellonappia, niin sulle tulee ilmoitus, milloin mulla tulee uusi video. Ei tässä muuta, hyvää joululomaa, jos teillä on alkanut tai on tulossa joululoma. Ja ei tässä muuta, se on morjens.